kaksi. Mehut. Mä tarjoan mehut sulle. Mehut on hommi. Entäs sitten jos onkin? Mä oon sanon, että on. Okei, okay, okei, okay, on sitten. Mitä sä otat? Mä käyn hakemassa. Tuplaviski. Eihän täällä saa teräviä. Mitä sä sitä mulle tulet kertomaan? Sä et näköjään hellitä. Meinaat sä, että mä oon liian vanha tämmöseen mestaan? Te nuoret olette kans rajoittuneet. Ei kukaan tuijota ikää sillä lailla kuin te. Voisit säkin joskus nähdä, että on olemassa muunkinlaisia miehiä, kun nää klopit täällä. Okei. Saat mut se on sitten 5 minuuttia. Mitä sä luulet, että mä haluun? Et sä sitten mukaan haluu. En mä olis halunnut, että sä teet sen noin. Ai ootko mun pitänyt ensin rakastua? Okei, 500, mutta sit mennään. Nyt se on totta. Sori, Mitäs mietit niin pitkään? Epärehellisiäkin ne vielä on.